No niin, perkele, ja tultiin Jusun kanssa tänne. Jep, miettikää, tää on vittu Tampereen Tero, mitä heillä. Ei oo, en mä, onko mä se? En mä oo varma. Haisi mun hengitys. Vähän on varmaan viinaa juotu. Vähän viinalla haise. No niin. Pitää viinaa ottaa. Mites sitten, mun pitää viinaa, mennä ostaa vielä lisääkin, perkele. Onko näin, no mennäks mä aloitan. Saksin, no ei nyt, ei nyt vielä. Mitäs kuvaaja tietää täällä, että... Täällä luodaan modernia taidetta. Kyllä. Tää saat kyllä kunnon siimatikku perkele. Tuommoinen siimaleikkuri. Mieti, kun tulis tallahan sen saalla tänne. Jep, vittu se olis kova, mutta siellä se nukkuu sohvalla, kun mä lähdin. Et ei se varmaan oo kyllä tuossa nyt. Alkoon sitten. Saakohan sä kuvaa, että ne tulee huutia. Ja kysy, onko sulla henkkarit? Onko sulla 20V? Oo. No niin, sit siihen saa mennä. Jo. Ai 22? Juu. Sä oot 5 vuotta nuorempi. Koira. Saakohan halata koira? What the dog? Saako halata koira? Saako halata koira? Kato ihan. Tuoksuja löytyy. Ei sieltä pallien alueet. Joo, no niin. Ystävällinen koira. Paikallinen koira. Oli kyllä ihana koira. Oli oikein kohtelija. Perkele. Missä se alkohan on tässä? Niin on. Teitä kysytään, onko sulla voimassa olla tänkään? Täällä tehdään dokumenttia sitten, että käydään nää läpi nää hyllyt täällä. Mitähän sitä? Tossa olisi se salamari. Salamari olisi siinä. No, hyi. Joo, se mitä sitten? Ei totakaan. Hyi vittu, ei mitään jalokahvia sentä. Mä voin tehdä donaten, mä voin ostaa sulle jonkun pullo. Jonkun? Mikä olisi hyvä pullo? Olisikohan tommonen hyvä? Haluut se ei olisi kallis. Kyllä se mun puolesta käy. No, ootas nyt. Käy se, otetaan semmonen. Vai haluatko jäägeriä? Ei, jäägeri on paska. Mä en tykkää siitä. Otetaan semmonen. Selvä. Terolle sitä donata. Pitää näyttää henkkarit kaikki sitten. Että... On ollut ennenkin alkossa. No. 16 euroa. Saaks tän korkata heti tässä? Ei saa. Ei saa. En tarvii, kiitos. Ei mene verotukseen. Sen olisi voinut pistää kyllä verotukseen. Ei, ota. En mä halua. Ei mene verotukseen. Se on verottajalle donaus siitä. Kyllä hyvä video. Toisaalta poliiseja meille. Totta. Soitaanko siellä poliiseja meille? Ei kai se, ei soita. Mihin me mennään? Niin mihin? Ei täältä pääse minnekään. Onko Jonneukko? Mitä? Onko Jonneukko? Kaikki hyvä. Me tehdään dokumentti. Miks tää Tero menee? Tehdään dokumentti. Jusu, tiedätkö Jusu? Jusu. Valkee koskella. Siinä se on tossa. Legend. Niin vittu, no niin. Kaikki hyvä. Kaikki hyvä. Ja tiesi vielä. Ties, saatana. Mitä helvettiä. Missä oli poliisiautossa tunti? Se oli tossa kun näkyy noin kalterit, niin siitä oikealla. Kysytään tuota kysymyksiä. Mitä on kassissa? Voi vittu. Mitä löytyy kassista? Tero menee vaan häiritsee. Eikö sitten? Eikö saa haastatella? Ei kun me tultiin haastattelemaan sua, etkä sä ihmisiä kadulla. Niin tässä oli tässä. Tässä näin. Tässä oli poliisiauto, tässä näin. Mitäs siitä sitten? Niin sitten avattiin se poliisiauto oli ja oltiin silleen sit sieltä ryntäs saatana, hirveä rynnäköllä saatana. Tuli poliisimies, niin siinä oli vähän selittelemistä. Uskon. Joo. Tuliko siitä sit mitään sanktioita? Ei tullut sakkoja eikä mitään. Että. No se on helvetin kova sitten. Joo, että. Onkohan toi Jonna? Oota, mun pitää sulkea housut. No niin. Ne onkin kiinni ne housut. Totta. Sä haiset ihan hajuvedeltä. Hajuvedeltä? Hajuvedeltä? Anna tää hali. Hali. Tässä on varpailla. Mitä sä oot kunnon luurangi? No niin. No täällä on siellä joku renne kakkonen ja täällä on lokkeja. Eiku, mä katson, että on jo lokkeja nää. Ne olikin jotain pilipali juttuja. Mä katson, että ne oli lokkeja. Siinä on jotain on. Tää on tää hyvä Tampere kommentoiru. Täällä on jotain. Tuolla on tommosia. Juu. Kyllä, sielläkin tulee jotain. Huomaa tämän paikallistietämyksen tästä. Ei sitä turhaan sanota sinne Tampereen Teroksi. Niin. Varo, pyörä tulee. Monkas. Varo, missä punioppi on? Mitä helvettiä? Jeesus teipillä vittu saatana päällä. Tai niinku toi, siinä on kissan karvakin saatana näkyy tuolla. Ei, ettei olisi munakarva vaan. Niin, sekin voi olla munakarva. Ei se ole oikeasti valokuva, se on video, mutta se on helvetin. Onko video? Hei, kontentti. Tämä on sitä kontenttia tosi hyvä. Kysytään noita kysymyksiä. Ei tarvii kysyä kysymyksiä. No ei sitten. Niin läpi säädytään tähän hetkeksi. Niin läski äijä. No mennään sitten, vittu. Meillä on tietysti haastattelu siellä saatana sun ja mun talolla. Totta. Meidän yhteisellä talolla.
Niin, sä maksat vuokrat ja... Ei helvetti, no niin, niin. Ei helvetti. Sä maksat. Mä etän sen tosta keulolta alas. Totta. En mä kelannu, että tässä tulee IRL hökälöintistriimi, mitä helvettiä. Terve. Saanko kysyä kysymyksiä? Menikö kaikki energia juoksemiseen? Meni. Perkele, pysähdy saatana. Mä oon Tampereen Teron kanssa täällä näin. Istuttiin vähän. Kännissä. Oikein. Miten Tero on mennyt ja mitä sä oot tehnyt lähiaikoina? Ryypänny vaan jo. Ja sitten teitä näin. Totta. Niin sitten tuli teitä nähtyä siinä. Miten sun striimausura alkoi? Se alkoi siitä, kun mä kävin Upin luona aikan kerran 2018 loppuvuodesta. Että siellä Upilla livetitte sitten yhdessä. Joo. Miten sä tapasit Upin? Siis mä teen yhteiskuvavideon. Kuvavideo. Miten sellaisen sinne? Joo. Mitä sä sanot, sulla oli lyhyt livestriimaamisura? Oliko livestriimaamisura virhe? Livestriimaamisura oli virhe. Oli varsinkin virhe. Ei päättynyt hyvin. Kallu. Onko livestriimaaminen nyt lopetettu? On lopetettu. Täysin ehdottomasti. Ehdottomasti on lopetettu. Tosiaan, sulla oli kaikenmoisia hökälöintejä tuossa vuosien varrella. Mulla oli, tuli tuomioita. Jep. Millaisia sanktioita niistä hökälöinneistä on sitten tullut? Millaisia tuomioita? Siis tuli perätön kunnianloukkaus, perätön vaara-ilmoitus ja sitten salassapitorikos. Joo. Ja niistä on jotain sakkoja tullut? Joo, sakkoja. Ei muuta. Jäitkö sä rahallisesti plussalle vai miinukselle tuosta striimaamisesta? Vittu miinukselle heittämällä. Vittu, kun tuli 10 tonnia yli sakkoja, totta. Niin mieti siitä. Niin sä olit kanssa vankilassa sit istumassa niitä sakkoja. Mä olin tuossa itse asiassa pari viikkoa sitten. 3-4-5 viikkoa sitten istumassa. Niin Kylmäkoskella vai? Joo. No millaista siellä oli istua? Se oli ihan mukavaa, että siellä hyvät, vitu hyvät ruoat ja... Oliko siellä Netflixi? Ei sentään. Ei ole telkkariakaan. Että... Toi on kyllä paha. Niin se ei ole telkkariakaan. Että... No onko vitu... Saatana. Onko näistä... Näistä hökälöinneistä tulleista sanktioista sitten opittu jotain? Ei ole varmaan opittu mitään. Totta. Alfona täällä. Saatana, mitä vittua sä teet? Onko sulla jotain kommenttia siihen punjab-kebab-keissiin, kun sua lyötiin siellä punjab-kebabissa? No niin, se on naurettava tohu, että vittu vetivät keskellä kirkosta päivää vaan niin kuin nenään mutkalle. No, onko sulla sitten mennyt... Mitä sulla on mielipide siitä? Sä oot nähnyt se. Totta. No se oli kyllä aika törkeä, koska sä olit mennyt jo ulos sieltä niin, siinä vaiheessa, ulos. Kun sä tuli niin. lyömään. Niin. Sä olit jo poistunut sieltä. Niin. Et oli aika turhaa, sä olit vaan kävelemässä pois. Juu. No, minkälaiset välit on ollut sukulaisiin tuon striimausuran seurauksena? Onko... Ihan hyvät on ollut. Tämä on ollut äipän kanssa tosi hyvin yhteyksissä. Juu, ei ole suuttunut. Ei ole pettynyt lapseen. On se kyllä tiennyt noissa striimeistä, että... Totta. Että niin. No onko sulla jotain kommentoitavaa taas siihen Subway-tuomioon, kun sä sait siellä Subway-tuomio. Niin, kun sä striimasit siellä Subwayissa. Joo, Subwayissa. Niin kun sain 2000 korvaustuomion, niin harmittaa se tosi. Siis kyllä se harmittaa, että... Ei olisi pitänyt tehdä niin. Ei. Entä onko Subway hyvää? Syökkö sämpylöitä usein? Syön tosi usein. Milloin Subway sponsoroi Tampereen Tero? Sä sponsoroit mua. Totta. Tässä on kysymys, meneekö vielä alkoholia, mutta selvästi menee vielä. Menee. Ryypät tuon. Mikä on, Tero, sun bravuuri keittiössä? Minkä ruoan osaat tehdä parhaiten? Makaronilaatikko. Se on ehdoton. Mitä makaronilaatikkoon kuuluu? Koskenlaskijaa ja sitten mikä se nyt oli sitten, emmentaalraastetta. Totta. No, harvia... Siinä on kans sun papukaijoja. Jumalauta, lintuja. Siinä on sun papukaijoja. Sä oot joku lintuja herättää. Oli shit. Siinä ei mene perikäs. No, Harvian osake on ollut hyvässä nousussa 5 vuotta, niin osaatko sä toimitusjohtajana sanoa, että millaiset näkymät on tulossa? Hyvät näkymät, jos mennään perkele grillaan meidän sun kanssa. Totta. Pitää se on helvetin hyvä näkymä. Saadaan Harvia. Saatana. Mulla on hikinen käsi. Mikä tää on? Mikä ote tää on? Kumpi on parempi, CS vai Valorant? CS. Kumpikin on yhtä paskaa, elikkä... Totta. Näetkö Renne Korpilasta painajaisia? Sulla on hikisempi käsi. Niin on. Sulla on hikisempi käsi. Näetkö Renne Korpilasta painajaisia? On nähnyt. On nähnyt ehdottomasti. Ehdottomasti. On nähnyt oikeesti. Siis
Siis kun mä näen deliriumunta lähes joka päivä, kun mä juon alkoholia. Joo. Ja renneunet on pahimpia. Siis ryömin niin kuin lattialla tälleen. Tai uin siellä lattialla tälleen. Ja sit tulee rennekorpilla. Eiku mä näen sitten jotain hiiriä ja lintuja siellä lattialla, kun mä menen tälleen. Toi on kyllä aika paha. Juu. Ja joka yö vai joka päivä? Eiku siis siellä kun juo. Totta, vaan silloin. Juu. Eli joka päivä. No nyt entään joka päivä. Siinä oli kaikki kysymykset. No niin, mitäs sitten tehdä? Mennäänkö me sitten käymään Punjabilla? Ai niin. Palataan rikospaikkaa. Siellä on Punjab kebab, Tero tulee sieltä. Tässä on ylämäki, niin se on aika raskas kävellä. No mennä se ajan mun päälle, perkele. Miltä nyt tuntuu olla täällä paikan päällä? Katsotaan, saako se turpaansa. Moro! Ei helvetti. Mä meinaan äijän ketellä. Täällä mä oon käynyt täällä aiemmin. Meillä on tää studio päällä. Okei. No. Saaks kebabit tuossa sisällä? Vai? Tää me tähän dokumenttia. Kebab. Totta. Aika paskaa, että... Mä asun tukiasunnossa nykyäänkin, että huonosti menee. Mutta hei, anteeksi, että ollaan tälleen, että säkin ymmärrät varmaan virheesi. Että... molemmat, minä ja sinä. Ja... No. Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Ja saa kuvata, että... No niin. Että me ollaan todettu, että niin kuin ei ole mitään pahaa kummakaan välillä. Joo, hyvä, ei hyvä. Mitään. Kiitos. Tulkaa syömään, jos mennäänkö syömään? Tarjoko Jusu? Mä voin tarjoa sulle kebabin, jos sä haluut. No mennään sitten. Minkä sä, Tero, haluut? Jos se noista olisi pita kebab tai... No on toi kebab ranskalaisella. Ota maa. Minkä kebabin sä haluut? Kebab ranskalaisella. Okei. Okay. Sä oot vielä hyvä talakka. Hän haluu skaalia. Pitääkö? Ne. Skaalia. Jep. Juodaan kilpaa vaan. Siinä meikäläinen kyllä häviää valitettavasti. Tarjoan teille tämmösen juomat. Aha, kiitoksia. Kiitos. Suuret kiitos. Laitan yhdet välineet. Tarjoanko lisää? Ei tarvii. Yhdet välineet riittää. Kiitos. Suuret kiitokset. Ei oota muuta ottaa tarjoa. Totta. Kiitos, moikka. Kiitos teille. Kiitos. Ja kiitos teille paljon. Samoin. Kiitos. Moi moi. Mitä vittää? Siis Punjab. Hei. Siis Punjabittu kiitti meitä. Niin, mieti sitä. Niin vittu. Se johtuu siitä, että me ollaan täällä kameran kanssa. Niin. Täällä on. Okay, tää on sakotta. Okay. Mä oon Tampereen Tero, niin mäkin voi ottaa. Tuhosinäkin. Vittu hyvä. Ei mitään. Ei mitään. Moro. Onko sammallisesti tunnistettu täällä kadulla? Siis Tampereen keskustaan meneminen on joka kerta fanimiitti. Joo. Ei voi mitään. Oi vittu. Aletaan saapumaan torille. Onko Volkkari hajonnut tien sivuun, kun sillä on hätäpilku päällä? Tässäkin voisi syödä. Niin, vois. Antaa palaa. Pistetään Punjab kebab makutestiin. Aika pieni on kyllä. Aina tää syö vaan siitä. Pistu. Onko hyvä? On muuten ihan vitu hyvää. Onko? Oikeesti? Onko? Mutta mä en syö tätä koko tajan sitten kadulle, jos ei syö. Mitä soosit paidalle vaan. Mä oon kuumaa. Uskon. Onko se hyvää? Onko herkku ja herkku? No. Hei, lokki tuli vittu lokittaa, kato sitä. Lokkeja ei saisi ruokkia, mutta... Kuvaa sitä. Ne joutui siellä vittu... Se söi siellä vittu Peppe. Tai siellä vittu purkin pippuri vittu. Mutta ei se polta lintuja. Se, ai joo. Upi sano sen. Jep, se on totta. Mä en saa syödä. Jep. Kuin vanha herra on? 27. Minä vuonna olet syntynyt? Onko se joku 96 sitten? Mä en osaa laskea. 97. 97, okei. Okay. Katsoinko se kebabi? Tuommoinen kasuaali 3 kuukautta. Voi vittu, nyt alkoi pörrää. Jep, nyt ne lokit tajus, että täältä sai sapuskaa, ne hyökkää.
Uskaltaako tulla? No, tää ei maistu kyllä. On. Se on kans sillä harukalla. Ei mulla mitään bakteereja oo. Ei mulla oikein maistu. Aika homo. Ei oo. Me ollaan nyt käytännössä pussattu, niin kuin Upi sanois, indirect kiss. No, siis se on jotenkin makea se kastike. Niin kuin jotenkin tosi makea se kastike. Mm. Eiks oo? Tosi makea. Eiks oo? Joo. No. Heitä sillä palaa. Mä heitä sillä nyt. Ja mä tiedän, tää video kyllä, musta tuntuu, että meillä saattaa olla video kohta purkissa, Tero. Saanko vielä läpästä poskella semmonen äijien läppäsy? Siitä osu. Ei. Moro äijällä. Pitäisikö potkasta? Älä lokkia potkase. Ota nyt. Niillä on joku lokkien fight menossa. Kato, toi on vittupää lokki, se häätää nää muut muualle. Tuo kävi hakee. No niin, tässä oli video tosiaan. Mä nomasin Jusulle sen omat kebabit. Jep. Sun pitu omat kebabit. Mä sain mun kebabit, mistä meitsi maksaa. Kiitos suuresti tästä. Kiitos. Oli ja. Ilo tavata. Joo, sulla on määräiset kädet. Niin kuin mullakin. Niin. Mutta ne on meidän toisten mälleen. Niin. Toivottavasti. Ei varmaan. Ei oo. Tästä on hänen mällit. Kameramiehen mällit. Joo. No niin, oliks tää tässä sitten? Tää oli tässä. Kiitoksia. Tää vittu Pepe maksettiin vittu. Jep. No niin, tää oli tässä sitten. Tää oli tässä. Ai niin, mulla on se mikrofoni. Jep, sen mä voisin ottaa. Kiitos kun katsoit tän videon. Tilaa tarroja osoitteesta jusunvalssit.com. Ne tukee tätä kanavaa silleen kivasti. Ja sitten vielä kiitos noista kaikista superkiitoksista. Vitun Juhani, Sima on 5/5. Kiitos sulle 10. Jees, rahaa. Jes, 2 olutta. Kiitos rahasta, että en olisi köyhä. Otan mielelläni. Tilatkaa, jos tilatututtaa, ja tykätkää, jos tykätytyttää. Hei.